Kirsi Piha on kokoomuksen ehdokas Helsingin pormestariksi. Annan vahvan tukeni Kirsin valinnalle. Tunnen Kirsi Pihan vuosikymmenten takaa ja tiedän, että hän on poikkeuksellisen tarmokas, asioihin perehtyvä ja asioita aikaansaava nainen. Kirsillä hän on pitkä kokemus politiikasta niin Helsingin kaupunginvaltuustosta, täältä eduskunnasta kuin Euroopan parlamentistakin, mutta poliittisen uransa jälkeen hän on tehnyt aivan upean uran yrittäjänä. Hän loi tyhjästä firmansa Ellun Kanat, josta kauppalehti otsikoi muutama vuosi sitten, että Ellun Kanat lähti lentoon. Eli firma on ollut erinomaisen menestyksekäs. Se on työllistänyt kymmeniä ihmisiä, freelancerit mukaan lukien varmaan satoja ihmisiä. Se on auttanut kymmenittäin yrityksiä niiden omien ongelmien ratkaisemisessa. Ja Kirsi on tässä yritystoiminnassaan osoittanut kykyään johtamiseen, uuden luomiseen ja asioiden aikaan saamiseen. Kirsin kilpailijoina tässä pormestarikisassa ovat Nasima Ratsmiar ja Anni Sinnemäki, varsinkin Anni Sinnemäki. Kaikki kolme ovat päteviä ihmisiä, mutta kun heitä verrataan, niin kannattaa ottaa huomioon, että Kirsi on todellakin tehnyt pitkän uran bisneksessä kun taas Nasima ja Anni ovat molemmat saaneet käytännössä leipänsä vain politiikasta. No, mähän olen itse saanut käytännössä leipäni kokonaan politiikasta, mitä nyt nuoruudessani olin konnia jahtaamassa Mäntsälän nimismiehenä, joten arvostan poliittista työtä. Mutta uskon, että sillä kokemuksella, joka Kirsillä on nimenomaan myös yritysmaailmasta, yritysmaailmasta, jossa tehdään ne verotuotot, Luodaan ne työpaikat, kasvatetaan sitä kakkua, jota sitten voivat Helsingin valtuusto ja Helsingin muut luottamuselimet käyttää hyvin tarkoituksiin helsingiläisten hyväksi, niin uskon, että sillä kokemuksella on Kirsille huomattava merkitys ja myös etulyöntiasema näihin kilpailijoihin nähden. Pitää vielä sanoa, että kun osa kokoomuksenkin äänesteistä haikailee Jussi Hallaahon ehdokkuuden perään, niin on realistista todeta, että Helsingin seuraavakin pormestari tulee suurimmasta valtuustoryhmästä. Ja kaikkien kalluppien ja näkymien mukaan suuri ryhmä on joko kokoomus tai vihreät. Näin ollen ääni Hallaaholle, josta ei voi tulla pormestaria, on itse asiassa ääni Anni sinne maille ja vihreille, koska se on kokoomukselta pois, jos kokoomusta äänestänyt tai sellainen ihminen, joka on ajatellut ja harkinnut kokoomuksen äänestämistä, kuitenkin päätyisivät Hallaahon kannalle. Siis ääni, ääni Hallaholle anteeksi, on ääni vihreille. Pidän, toivon, että pidätte tämän mielessä ja kaikki tuki Kirsille ja loistaville kokoomuksen kunnaisvaaliehdokkaille. Moi!